Tämä saunahan me käynnistettiin lämmön eristyksestä paneloinnista, mutta hyvän saunan kruunaa aina saunan sydän eli kiuas. Ja tänne on tuotu nyt laitettu tämmönen pilarimallinen sähkökiuas 3,3 kilowattia teholtansa. Tunnin kun tätä malttaa lämmittää, niin se minkä takia näitä saunoja tehdään toteutuu silloin. Eli aivan jumalallisen hyvät löylyt. Ja se johtuu siitä, että tässä pienessä kiukaassa on lähes 100 kiloa kiviä, yli 80 kiloa kiviä, ja semmonen totuus on olemassa, että kun me tää löyly saadaan lämpimästä kivestä, niin silloin saunan täyttävät negatiiviset ionit ja ihmisille tulee erittäin positiivinen olo. Tää on niinku kaiken saunomisen nautinnon lähtökohta. Niin no, ja sen takia meilläkin täällä on nyt niin hauskaa, kun täällä on positiivisia ioneita. Ei vaan ne on negatiivisia ioneita. Mut sit sen jälkeen meillä oli toi